heti reissuun sulle. Onks se sun IP? On sillä vissiin, kun se pelaa sun. GG-chatti. Annetaan kuolla. Mä oon täällä. Vittu näemme, vittu missä kukaan vittu on. Sä olet siinä. Joukkue on tuolla, kaikki Hei tää on perus, hei pove. Tapella Tää vaihtaa. kui. Tappakas, mä pistin kiteen. Joo. Nää on ihan vitun retarded. Jos ois pikki tähän. Naan. Seisotko? Otan Jasota. Ei mä oon sitten enkä CD siinä. Mä oon aika kun mä kuolen. Paitsi että Dino pysyksää niinku Ne nelossa. menee Dinon luo kaikki, ne meni kaikki nuo. Jos sä pearlaat tähän näin, me ollaan sun luon. Sä oot meidän luon. Dino ottaa one for the Me team. lyömään sitä vittu. Tigerpeere. Tulla täältä vittu. Heitä reikä. Kakonen. Näitä kakonen. Dino, ota poppaus mahdollisuus. Ei, mikä? Mäkin oon. Dino pearlaat tonne, mikä tää on? Southwestiin, tänne rallille heti tulee. Vitun käynti, paska. Lekan. Mulla on nopea jonkunen. Mä menen tonne gankkiin vittu. Mä nää tekee. Pearlaat. Mulla on niinku ihan vitun turjaa vasta. Mä en tiedä, mä oon auto. Mäkin oon auto, mitä Tää on vähän. Se ei fiksaa sitä. Oliko se niinku summerkin olla jossain kovasta? Sit mä kiitäsin, koska noin 2 apinappia tästä Dino, mä oisin niinku, mä oisin tässä sun päällä, mutta tässä ei tee jotain vittu. Siis vielä mä pääsen... Pystyykö tää lafomeen vai paikitaan? Ja sä oot kuollut varmasti. Pystyykö Se invankki. mä voin mennä spawnille ja tuo. Päivitän driveri. Niin, mut ku toi kuolee toi Dino joka tapauksessa, ei me ehditä mennä sen Voimakkaan luo. voittaa. Joo, ei niinku, mä en osaa, mä en tiedä mikä kommenti on, mä oon PvP-levyllä. Kautta lifespanina niitä. Oon testannut. Kautta lifespani sentpani seksuaali. Sun pitää vaan nyt kärsiä se deadband. Päin, niin täällä on sulle nyt päivän saatanasti bot. Meno niitten Arsu juoksee teitä päin. Sekin on tulossa refillä, Anna. Se on tommosessa tunnelissa, jos te saatte sen kiinni tässä kuolee. Mä menen kuvaa vastaan. No mennään nussis Arsu, Dino voi kitää niiltä jätkiltä ilman. Ei, mut se varmaan ehtii tohon flatillensä. Jos tässä on joku flat. Mä en tiedä, onko täällä tommoista tunnelia kuin pitkä. On flat. Hei, Kovi, catch se tää. Se tää lähest yli. Tarttaa. Siis mun takaa tulee joku random nyt tähän. Me tapettiin niitä Arsu kanssa. Arsu kuoli. Nice! Öö. Mä selviin vielä. Mä selviin. Mä menen.